Kanssa ei tänne ennen toista. Samaritin ei antanut nukkua. Hei, että kovasti lähtee. Voi, kyllä olet aika moni kerran. Se on semmoinen mies. Liian ymmärtäväinen. Ei sitä kato, ei se anna. Se rupeaa repimään ja tekee kaikkensa. Elä! Viisainta lähteä niin kuin ai ihme, niin, se on sitten. Se tekee kaikki temput, että varmasti joku nousee. Vai niin? Ei kyllä anna periksi. Oi niin. Leena, mä oon tuossa ajoin. Mä? Mä oon tuossa ajoin. Ai joo, mä niin osaat le Aino. Batsel yri, tuon Paavo Enon luokse Leppävirralle. Mm-hmm. Ja pitäis tulla Ritva, Pirkko ja Pentti. Pukeset otan sen? Minä tapaan, niin pukeset otan päätä Hanna-Merkka Zippo sen autobussin. Ja hemmä ihmille saamaan ja anna nuomamisikin immasta selannut ne leppävirta. Kysyä. Ihan kun tästä alenevasta muistisuudestaan puhuu, niin eilen kävin apteekissa päällimmäiset asiat, jotka oli mielessä, jotka yksi ystävä pystyy tuomaan. Oletko kuullut semmoisesta kuin männynpihtimen voitista? On, ja jossain yhteydessä kuullut. Ja sitten Israelin tytöt, jokainen, kuka tulee, niin aina pyytävät tuomaan näitä karmolistippoja. Joo. Se Marja Talle ja itse kullekin Pirjo toi Marja Talle nyt. Ja runsalääke. Niin. No minä otin nyt sitten kanssa kaksi. Minä arvittin yhden minä sitten jollekin, joka tarvitsee vain, ja en tiedä jättäisinkö yhden itselle, niin tuleeko minun käytettyä. Jos en, niin ei. Sitten minä aina jollekin. Mikä nyt on? On täällä, nyt kun oli se kauhea flunssa-aalto, niin mikä oli semmoinen uusta ennen? Mä tiedän, onko mikä? Se uusi? Niin? Sinkkitabletti. Sinkki? Sinkkitabletti, että silloin kun on vähäisiäkin tuntemuksia, niin silloin sinkkiä. Vai niin? Ja minä ostin meillekin sinkkiä, mutta liian myöhään. Se pitäisi ihan alussa mennä. Niin, silloin kun esimerkiksi sehän monta kertaa se alkaa kurkkukivulla. Niin? Silloin siihen. Jaa. Ja se, niin kuin ihmiset sanoo, että se auttaa. Vaikka tuntuvat, että se auttaa. Jos se on se vahva usko, vaikka joka auttaa. Tumina oli yksi, joka sen puolesta puhua. Vai niin, vai niin. Ajatellaan.